Neuvon keittoon Jeesus Teppo ja Jere Henkilö. Ja kotiin tulee näppi on Romea ja sinne oikein.
päästä varmasti palloa ylös, mikä tekee kulukenttä. Pudottaa. Näin. Jäljellä tilanne. Tällä kertaa kahden palon sellainen. Sikä purkamaan 6-5. Kakkospuolen ensimmäinen tarjous. Ja kopiin tullaan. Ristulyönti kantaa kopiksi. Näin. Lähdössä kolmas lyö. Pois, niin hyvinee. Ja sitten kentäytyy numero 11, Vilmi Laaksonen. Tarjous sinne kakkospuolelle, niin se räpylä kestää. Ja täällä Laaksonen ykköselle. Hän saattelemaan 7-4. Näpän kakkosrata puhtaista yhdyskantaa laittomaksi. Alexander Huotari.
pyörän väliin. Ykkös kolmas tilanne. Kuusi, Iina Salminen. Salminen pistää kolme, mutta nyt on kyllä kiire, ehti. Kuitenkin näin syntyy aivan tilanne. Sitä kuulemaan 10, Aalto Korhonen. Koviksi rauhalle. Thank you.
Heikkiseltä kaulus. Nähti. Löytiä. 5 Aleksanteri Huotari. Tämä löyti kantaa reilusti kaksoskoilla laittomaksi. Tämä löyti taas enemmän laittomaksi kaksoskoilla.
Thank you.
Lappala lihastuu. Tuli kökkönen kykkösellä, niin ei heikki. Hieman jää yhdeksi ja ristitaulu.
6, onni risti. Sieltä. Sieltä tulee vielä
Koppareilla asti ykköstilanne. Yksi jalan vuori. Koppia laitetaan kentälle ja aikaan kärki. Joona Kimmeri. Ja sieltä ensimmäinen ristitaulu. Lyömä numero 2, Antti Huosmanen. Ja siellä hieno syöksypoppi esittää Matias Raula. Pallo välissä Huosmasen toimesta. 3, mutta tuli. Tämä lyönti menee mainitikkulailla sinne Raulalle asti tällä kentällä. Mutta ne oli ykkösellä Huosmanen. Tällä tätillä ykköstakkostilanne. Hyvä pahamme. Henkisen tapasivat olasen kuitenkin estää, ettei sen kummempaa nyt ykköstakkostilanne. Henkinen jatkaa. Tähän ei Heikkinen löydy ollenkaan, syöttö on kuitenkin suora. Ennen kuin löydy saattaa kotiin, näppi laitetaan, kenttä tulee vastaan. Tällä siirtoluksella Heikkinen kakkoselle. Huotari nostaa palloa sinne takakentälle, se kuitenkin tippuu väliin. Näin syntyy vain tilanne. Ja sieltä numero 12, Joni Heikkinen astelee lyön. Ei näppä ottaa tämän lopin.
Ja näin haluan myös Pohjoisesta. Jokeriosastoa seuraavaksi Petteri Pino. Jälleen koppia. Edelleenkin tyhjänä 3 minuuttia. Viisi Aleksandr Revoi. Ja poikko jatkuu. Seuraavaksi kentä löydettävään. 6 en saa. Seitsemän, Salo Huomari. Koukki kelpaa siitäkin. Kahdeksan, Kasperi Vehtala.
Sitten Justus Teppo. Tämä on välissä, mutta siellä tuli koppari seuraa. Heikkiselle. Seuraavana Tori Lappalainen. Yksi toista. Tämä on koko. Tehdään taas rakentuminen väliin. Meillä on se ykkösellä. Ykkös-kakkostilanne. Kolme. Neljä kettuja. Kädettyä nostaa pallon ylös. Poppi pois. Lyödään neljä. Matias Rauha. Rauha ensimmäinen kauttaa kopiksi. Toinen vahannekainen lyönti. Ja minun lastin laito, se ei ollut paljon. Ja nyt pulkutaan Raula ykköselle. Ja sitten nyt ajetaan työpulkaamaan. Kymmenen ja lautamies. Ja taas yleisö kannustusta. Ensimmäisenä tämä nätti laito. Todella aikana yöntä, mutta siinä torjutaan. Ja sieltä otetaan palo. Ensimmäinen. Seuraavaksi viisi. Tämäkin viisi. Oli tulla. Lähti meidän näkkiä ja palveluksi. Kukkaria. Siitä palvelu. Sotua lähtee yhdeksän. Aatu Vuori.
hominostossa. Sitten lähtee kärki, yksi, joka viimeinen. Tuikka varmistuu. Ykkösen täydellä. Ykkös kaksi tilanne. Ja neljä. Jee Heikki. Hyvä. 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 Hyvä.
vuoro 10. Aapo Korhonen. Thank you.
Häkokinosta vai jatketaan? Se ei olekaan SM-kelpaa, ykkös tilanne. Ja yksi, Joakim.
Tavallistuudeltiin. Paljon väliin. Ykkös tilanne. 7.
asia. Poistuu.
asioille seuraavan torvuoro ja juoksu lämmätään viimeisen vuoron toista jaksoa. Uusi sopinen, ensimmäinen lyönti kotiksi. Yksi, Joona Kinnunen. Siinä koppi. Ja pallo myös. Pois. Kolme. Liikotui. Ja sitten vaan luo ylös. Ja hoppi pois.
Heikki Kemppi. Hyppöseltä. Viisi Aleksanteri Huomio. Ja on ensin sanoa, että silmoittaa sen verran, mutta no, ei vieläkään tullut ratkaisemaan valoa. Ykkös, kakkos, tilanne.
Kiitos. Thank you.